Kas tervehdys ja tervetuloa jälleen tänne Fillaripäiväkirja Fillarikellariin. Tämä video olisi pitänyt varmaan tehdä jo kuukausi takaperin, mutta tässä on ollut taas vähän niin kuin kaiken näköistä puuhaa. Ei ole joutanut tänne kellariin niin kuin videota tekemään, vaikka fillarilikin onkin syksyyn päivitetty. Mutta joo, tämän videon aiheena siis sähköpyörän päivitys syksy- ja talvikeleille. On vähän tullut uutta kilkettä hommattua ja ajattelin tehdä videon siitä, että miten mä vähän päivitän tätä mun sähkäriä tonne polkujen päälle, että näkee paremmin, että se meno on pikkasen turvallisempaa myös siellä ja toki se myös näkyvyys sitten tuolla tien päällä. Kun joutuuhan sielläkin ajoittaa ajelemaan. Ja kyllä me vähän varmaan niin kuin tuommoista talvisähköpyöräilyä tässä myös sivutaan. Mutta pitemmittä puheitta hypätään projektin pariin. Tervetuloa videolle mukaan. Jees, hypätään seuraavaksi SQ-läpin tuotteisiin. Te, ketkä olette mun kanavalla ollut aikaisemminkin, niin tiedätte kyllä, että sportsource.fin kanssa sitä on tullut yhteistyötä tehtyä ja SQ-läpin tuotteet on varmaan teille käynyt jo tutuksi. Niin kuin myös tämä jakkara. Eli tämä on SQ-läpin tämmöinen termojakkara. Tämä on ollut mulla jo edellisenä talvena käytössä. Kesän oli pois. Ja nyt kun ilmat viilenee, niin heitetään se takaisin sitten tuohon fillariin kiinni. Eli kyseessä on termojakkara 60X. Malli nimeltään. Ja nimensä mukaan tämä on lämpöjakkara. Eli tämä on tämmöistä lämpöeristävää materiaalia, jolloin kun sä tässä satulassa tuolla lenkkiä teet, niin kylmä ei pääse hiipimään täältä satulasta sun alakertaan. Ja meille keski-ikäistyville miehillehän tämä on ihan nappijuttu, koska meidän pitää siitä eturauhasesta pitää huolta. Ei päästetä sitä kylmettymään. Joten heitetään termojakkara tuohon fillarin kiinni. Olipas pölyinen. Nämä kannattaa, kun satulaa lähdet vaihtamaan, niin tosi hyvin putsata. Täällä on niin paljon kuraa ja hiekkaa näissä palikoissa, että kaikki täältä pois, koska muuten se jää rutisemaan tosi ikävästi tonne. Ja sitten sitä ihmetellään, että mikä hitto täällä pyörässä naksuu ja rutisee. Niin se on yleensä se hiekka ja lika, mikä jää tonne piiloon joka paikkaan. Niin nämä kannattaa tosi hyvin putsata, nämä kaikki pienet kilkkeet. Varsinkin nämä kiskourat, mihin toi satula sitten tulee, niin ettei tänne jää mitään ylimääräistä, mikä voi sitä ihmekitinää ja nitinää aiheuttaa. Ja sitten vaan lyödään uusi satula paikkaansa. Noin, satula paikassaan. Mä yleensä teen silleen, että mä laitan tämän satulan niin kuin tässä silleen niin kuin mukapaikalleen. Ja sitten ensimmäiselle lenkille otan työkalun mukaan, niin saa siellä sitten tarvittaessa säätää sen oikein etäisyyden ja sitten oikein kulman. Siinä on jakkara paikassaan. Ja seuraavaksi hypätään sitten polkimien kimppuun. Ja nämäkin on SQ-läpin tuotteita. Ja varsinaisesti nämä on tarkoitettu niin tuonne maastopyöräilyyn ja nämä on flättipolkimia. Ja miksi itsellä on näitä nyt tässä kaksin kappaleita, niin se selviää ihan tuota pikaa. SQ-läpin tuotteethan on niin kuin ergonomiatuotteita, pyöräilyergonomiatuotteita ja niin myös nämä polkimet. Eli näitä on 3 eri kokoa, S, M ja L. Ja se tarkoittaa polkimen akselin pituutta, jotta jos sä satut olemaan isokenkäinen tai sulla on jotenkin pikkasen niin kuin varpaat ulospäin suuntautuneena, kun sä istut tuossa pyörän satulassa. Ja mahdollisesti, jos sun kantapää meinaa tonne takahaarukkaan silloin tällöin koljesta, niin silloin LK:n polkimet olisi just sua varten. Siinä on sen verran pitkä se akseli siinä polkimessa, että se estää sitä, että se kantapää hakkaisi sinne takahaarukkaan.
Ja samoin se antaa sitten iso kenkä sille tilaa sille polkimella olla vähän enemmän. Ja sitten vastaehtoisesti toiseen suuntaan, jos olet niin kuin pienkenkäinen, niin sitten se SK-poljin pitää sun kenkää lähempänä sitä runkoa. Ja toki polkimia voi vaihdella vähän sen mukaan, minkälainen runko, minkälainen pyörä sulla on. Siksi mulla on näitä kaksi, että tämän SK:n mä heitän duden kiinni, koska siinä on muutenkin niin leveä se polkimien asento. Niin mä en halua tehdä siitä tieten tahtoin yhtään leveämpää. Ja sitten tämä LK-poljin sopii mainiosti sitten tähän muu sähköpyörään. Ja tähän väliin huomio, että muistakaa sportsource.fi, niin tässä on pieni rabattikoodi sinne, että jos teitä nämä SQ-läpin tuotteet kiinnostaa, niin käykäähän kaupassa ihmettelemässä. Tämän näköiset polkimet. Pinta-alaltaan nämä on aivan samankokoiset, että siinä ei ole niin kuin mitään eroa. Tosi hyvän mittaiset piikit, että näissä varmaan tuo kenkä tulee pysymään paikassaan. Mutta mikä näissä siis on ero? Niin on toi akselin pituus. Tämmöinen ero on tällä S- ja LK-polkimien tuolla akselin pituudella. Näyttää vähältä, mutta se tuntuu ihan varmasti siinä ajossa ja siinä ajomukavuudessa. Yes. Ei kai tässäkään sen kummempia. Heitetään polkimet kiinni vaan ja päästään projektissa eteenpäin. En tiedä, onko oikea konsti se tämän polkimen aukaisemiseen, mutta mä oon tottunut tähän, että takapuolelle tänne kuusiokoloavain ja sitten runkoon vasten toi itse avain ja sitten tästä ylöspäin. Se olikin jäänyt tosi tiukkaa. Meinas jo toivo loppuu, mutta oli se oikea puoli. Se olikin napsahtanut ihan överitiukkaa. Siksikin toi niinku helpottaa, että saa tuosta rungosta sen tuen. Noin. Ja että estetään toi äskeinen tapahtuma, että ne tolleen jämähtää kiinni. Olin mä niihin kyllä rasvaa laittanut, mutta en tiedä, miten ne oli noin kovin narahtanut kiinni. Niin tänne kierteisiin pienet niin kuin rasvat. Ja sitten vaan poljinta paikkaansa. Noikkää. Siinä on polkimet paikassaan. Sopii kyllä mustaan pyörään. Mustat polkimet aivan loistavasti. Jes. Nopeasti oli satula ja polkimet heitetty paikkaansa. Mutta mitäs sitten seuraavaksi? Niin on kädensijat. Duden mä oon päivittänyt semmoset niinku törkeän leveät siivet. Vähän niin kuin sen takia, että se toimii mulla semmoisena bikepackin juhtana. Niin se saa niin kuin hyvän tuen kämmenelle ja ranteelle. Ja tässä mulla on ihan tämmöiset niin kuin perustupet. Ei semmoista niin kuin hirveästi ylimääräistä tukea. Mutta SQ-läpiltä on nyt tullut uusi tuote. 70 grippi, missä on niin kuin snadi tommonen siipi. Antaa pikkusen niin kuin tukea sille ranteelle ja kämmenelle, ja oikeastaan sille ranteelle enemmän, että se ranteen kulma pysyisi paremmin suorassa. Ettei väsyneenä ne ranteet pääsisi liikaa kääntymään. Koska se edesauttaa sitä jaksamista ja sitä, ettei sitten ne sormet puutuisi niin helposti. Joten heitetään komeet gripit pyörään kiinni. Tässä vaiheessa on hyvä katsoa, että se asettuu hyvin toi kahva. Että se ei ole liian alalla eikä liian ylällä.
koska se määrittelee sun ranteen asennon aika tehokkaasti tuossa. Silleen niin kuin suurin piirtein kohilleen sen. Toki jälleen kerran ensimmäiselle lenkille työkalut mukaan, että sen saa sitten säädettyä paikkaansa. Mutta onpahan siinä niin kuin hyvä alku. Ensituntuma on tosi hyvä. Niin kuin pehmeät, se on niin kuin tosi hyvän gripi ilman hanskojakin. Ja toki toi pien siiveke niin auttaa sitä pysymään rannetta sit suorana. Siinä alkaisi olemaan niin kuin SQ läpi tuotteet paikassaan. Jaha, mitäs sitten seuraavaksi? No nämä. Sandhitin käsien suojat. Nämä on ollut jostain syystä tovin pois käytöstä, mutta nyt mä lyön nämä takaisin tänne paikkaansa. Näillä on oikeastaan 2 käyttötarkoitusta. On se, kun ajelee tuolla mettäpoluilla, niin kuin näkee, nämä on ottanut pikkasen hittiä, niin kaikki risut ja tommoset, niin ei räpsy sormille sitten. Ja toinen, nyt kun ilmat viilenee, niin tämä blokkaa yllättävän tehokkaasti sen viileän ilman, niin se kiertää pois sun sormilta. Niin nämä pikkasen lämmittääkin sun sormia. Ei uskoisi. Mutta mä ruuvaan nämä vielä paikkaansa, niin sen jälkeen hypätään valojen kimppuun. Istahdetaan niiden parissa sitten hetkeksi alas. Mutta ensin mä lyön nämä kiinni. Noin, ne olisi siinä. Dodi, se alkaisi olemaan liki valmis konkeli tonne pimeille, märille ja liukkaillekin poluille. Mutta muutama juttu tässä on vielä mainittavana. Aloitetaan niistä valoista, eikä aloitetakaan. Jotta muutama juttu tässä olisi vielä puhuttavana. Mulla on lokarit tässä, SKS Madrockerit, näinkö ne meni? Kyllä, muistin oikein. Ja ne on suojannut tosi hyvin. Edessä tommonen suht pitkä lokari ja takana vielä pidempi. Mutta kyllä mä silti suosittelen, että kun tonne märille ja mutasille ja poluille lähtee, niin laita kuravaatteet päälle. Hyvät sadevaatteet, niin se on ainut keino märkää ja kuraa vastaan taistella. En tiedä. Olisi ihan mielenkiintoista jotenkin saada kuvattua se ja saada selitys sille, että miten se on niin kuin mahdollista edes, kun mullakin on noin pitkä toi takalokari. Niin nyt kun on tuolla mettässä käynyt pöristelemässä ja hiekka-autoteillä, kun on ollut märkää ja kuraa lentänyt, niin kuin kypärää asti se vesi lentää ja kuraa sieltä. Silti, vaikka on tommonen lokari. Minkä näköinen se selkä olisi sitten, jos ei lokaria olisi? Mutta semmoiset lokarit mulla on. Ja sitten niihin valoihin. Lumisen kanssa lähdin vähän niin kuin yhteistyötä tekemään. En edes muista kummin päin se lähti yhteistyö. Kai mä niiltä jotain lähdin niin kuin huutelemaan tuon mun Van Life-projektin tiimoilta. Että Lumiselta saa hyvää kamaa tonne retkipakuelämään, mutta myös fillareihin, joka tuli mulle vähän yllätyksenä. Retkipakuhommista myöhemmin lisää toisella videolla. Tänään ei puututa siihen. Niin käydään vaan tätä konkedia läpi. Näitä valoja seuraavaksi. Magic Signilta loistavia tuotteita. On tämmöisiä erilaisia niin kuin satulakiinnikkeitä. Tähän pyörään nyt ei tarvinnut semmoista laittaa, mutta tämä laitoin tuohon Dudeen. Koska Dudessa myös on pitkä lokari, että jos se valon jättää sinne satulatolppaan, niin eihän se näy sieltä kunnolla mihinkään. Niin tämmöisellä snadilla telineellä sen saa hyvin laitettua sitten tonne satulaan kiinni. Ja sieltä se näkyy. Se on ihan loistava paikka siltä. Ja tämä samanmoinen teline käy eri lampuille, missä sattuu olemaan tommonen samanmoinen kiinnike. Onko tämä jotenkin universaali kiinnike näissä lampuissa? En tiedä. Se, millä se ruuvataan siihen jalustaan kiinni.
Mutta sopii muillekin lampuille siis. Ja sitten tähän pyörään niin laitettiin kiinni tämmönen Semee 300 lumeneen. On valoteho tässä. En tiedä, miksi niin kirkkaita takavaloja tehdään, koska itse käytän näistä aina sitä niin kuin miedointa. Ja tämä on siitä mielessä fiksu lamppu, että tämä niin kuin himmenee päivällä. Niin se aistii sen niin kuin kirkkaamman valon, jos nyt syksyllä mitään kirkasta valoa on. Mutta siitä riippuen, siis se himmein valoteho on niin 50 tunnista 40 tuntia. Riittää akku yhdellä latingilla. Toki sitten kun sä laitat kirkkaammaksi sitä ja säädät sitä valotehoa eri lailla vilkkuvaksi ja välkkyväksi ja mitä ikään tuossa niin on, niin sitten se vaikuttaa siihen akun kestoon. Mutta pisimmillään 50 tuntia. Aika tehokkuus. Vielä muutama sana tuosta takavalosta. Tässä on niin kuin erikoisuutena 360 asteen valokenttä. Että tämä niin kuin heijastaa myös niin kuin alaspäin. En tiedä, onko sillä niin kuin näkyvyyden kannalta minkämoisia juttuja, mutta ainakin pirun hyvän näköisiä kuvia tuolla mettässä saa. Hieno lamppu, vähän uudenlainen. Ja sitten siihen itse päävalaisimeen. Siinä on kuule monsterivalo vailla vertaa. Monter 120 000. Aivan käsittämätön valopankki. Ei näin kirkasta valoa saisi olla olemassakaan. Ei ole mitään järkeä. Liian kirkas valo. Se on mun rehellinen mielipide. Mutta eihän sitä ole mikään pakko käyttää. Tässäkin on niin kuin monta eri valotehoa. Vähän liian monimutkikas lamppu mummakuun, mutta ei sen tarvii olla sitä. Tässä on kaiken maailman vilkkuvalot päiväajoa varten. Ja jos joku tykkää niistä ja katsoo ne hyödyllisyydeksi, niin totta kai saa käyttää. Mutta itsellä on opiskelu ton kanssa snadisti vielä kesken. Mutta mikä tässä on niin kuin huippujuttu on se, että sä saat appin. Kaikissa pitää nykyään olla appi, niin miksei myös niin kuin valoissa. Magic Signin appi. Eli Magic Signilla on tämmöinen appi, niin sä voit täältä säätää valotehoa. Ja vähän tehdä semmoisia custom settingsejä noille erilaisille moduleille, mitä toi tarjoaa. Niin. Tosi näppärä koti. Mikä mulla on ajatuksena, mitä mä teen ja opiskelen tämän käyttöön on silleen, että mä saan niin kuin lyhyet ja pitkät periaatteessa. Eli ajat sitten kaupungissa tai kadulla tai poluilla, kun joku tulee vastaan, että sä saisit himmennettyä automaattisesti sen valotehon, laskettua sen valon alas, ettei se häikäisisi ketään. Ja on tässä myös niin kuin aivan loistava juttu se, että niin kuin on tosi tukeva tämä teline tässä. Tämä tulee molemmin puolin kiinni. Stemmiä, joten se ei varmaan tipahda siitä, pysyy tukevasti kiinni. Ja tämä ei tarvitse mitään työkaluja, että sä pystyt säätämään tätä valon kulmaa, vaan täällä on tämmöinen niin kuin sormiruuvi toisella puolella. Sen niin kuin aukaisemalla, niin sä pystyt tätä säätämään. Joten sun on myös sillä tavalla helppo säätää tätä valoa, että jos joku tulee vastaan tai ajat siellä kaupungissa enemmän, niin käännä se tarpeeksi alas se valokeila, ettei se vaan häikäise ketään. Ei autoilijoita, ei ihmisiä, ei ketään. Muistan ne. Vieläkin niitä näkee liikaa, jotka niin kuin ajaa tuolla valosassa, jos on niin kuin katuvalot ihan tarpeeksi hyvät, että sä näet ajaa siellä, niin silti tosi kirkkailla valoilla ajetaan ja että se on niin korkealla se valokeila, että se varmaan häikäisee vastaan tulijaa. Se on hieman ärsyttävää. Mutta kyllähän teitä toki kiinnostaa nyt vähän nähdäkin, että miltä se valo näyttää. Mä näytän tässä pikkasen sitä. Ja se kolmas loistava juttu on tässä. Tässä on kaukosäädi. Eli saat tänne grippien lähelle. Ohjaustanko on kiinni kaukosäätiminen, että sä voit peukalolla säätää tätä valotehoa. Eli tässä on 1, 2, 3, 4.
tämmöistä niin kuin perusvalotehoa. Ja sitten on tämä huippukirkas. Ja sitten on spotlight, jolloin se valokeila kapenee. Ja se on niin kuin tarkoitettu enemmän sinne kaupunkiajoon. Mutta sitten tämä niin kuin leveä, joka antaa niin kuin tosi leveän valokeilan niin alas sivuille kuin myös ylös, niin tällä varmaan pysyt siellä poluilla ja näet tarpeeksi. Ja täältä löytyy tosissaan sitten valon akku. Tuo on aika massiivisen kokoinen, mutta virtaahan tähän menee kuin pieneen pitäjään. Joten tuolla valolla saa ajaa todella pitkän lenkin tuolla metsässä. Vaikka sä ajaisit niin kuin sillä täydellä teholla, niin silläkin sä pääset niin kuin muutaman tunnin lenkin tekemään. Mutta niin kuin sanoin, niin se täysteho on aivan liian kirkas. Sitä ei tule tarvitsemaan ikinä. En tiedä sitten, jos ajat niin kuin moottoripyörällä tuolla mettässä, niin sitten se voi olla ehkä ihan tarpeellinen, mutta polkupyörällä niin et tule ikinä tarvitseen sitä. Joten tuntitolkulla maittavia polkulenkkejä saat täällä tehtyä. Ja toi toimii myös varavirtapankkina, että sä voit tarvittaessa vaikka siinä sitten puhelimessa ladata. Mutta niin, mennään hetkeksi vielä ihmettelemään tuonne mettään tämän kanssa, koska mä luulen, että siellä se vasta selviää parhaiten, että mihin kaikkeen tämä valotykki pystyy. Hetkeksi noin. Eikö siinä riitäkin valotehoa kuin pienessä pitäjässä? Ei todellakaan niin kuin noiden action-kameroiden valoteho riitä niin kuin siihen, että ne kertoisi täydellisesti, että kuinka hyvin toi valo valaisee tuolla poluilla. Joten tässä on muutama foto, jotka niin kuin paremmin kertoo sen totuuden siitä. Jostain syystä, action-kamerassa ei ole tarpeeksi valotehoa, että ne tuolla pimeässä toimisi. Se kaventaa sen valokeilan niin pieneksi. Mutta onneksi on kännykässä pitkä valotusaika, niin sitä kun paikallaan pitää tuolla mettässä, niin näissä kuvissa näkyy se todellinen luonne, että kummonen valotykki toi oikein on. Vai mitä sanotte? Noi, siinä olisi nyt fillari käyty läpi. On kyllä ollut mukava. Toi loppukesä meni aika pitkälti niin kuin gravelia ratissa. Ja varsinkin kun sain sen uuden Grizzlyn, niin että sillä on ollut ilo päästellä. Mutta heti kun nuo ilmat vähän viileni ja märkiintyi, niin pitkästä aikaa kaivoin sähköpyörän tuolta. Ja meno on maittanut sillä niin kuin aivan älyttömän hienosti. Pitkästä aikaa niin kunnon maastorytytystä ja vähän semmoinen pikkupoika fiilis, kun pystyy painelemaan noihin kuralätäköihin silleen, että vesi oikein roiskuu ja lentää. Semmoinen päivitys tähän on vielä tulossa, mutta se jää odottamaan jäitä. Koska minullahan on nämä Suomi-Tyresin piikkisijat sitten odottamassa huonompia kelejä. Mä en vihti niitä vielä vaihtaa, koska mitä suotta tuolla asfaltteja rohisuttelemaan noitten kanssa. Että odotellaan, että tulee kunnon jäät, niin sitten vaihdetaan vasta semmoiset nakit alle. Jotta. Tässä pikaisesti tämmönen video, että miten mä oon vähän uusia kilkkeitä sähköpyörään päivittänyt. Toivottavasti siitä sulle vähän vinkkejä, jos oot etsimässä jotain. Niin polkimia, satulaa kuin ehkä uusia valoja.
Ja kaikkiin tuotteisiin löydät linkit videon kuvauksesta ja myöskin rabattikoodi. Jotta semmoista tällä erää. Muistahan katsella kuule niitä Lappi-filmejä. Itä-Lapin seikkailua, kun Villen kanssa käytiin. Niin. Saa ainakin vähän katselukertoja enempi. Vähän jäädy kyntämään jostain syystä. En tiedä. Tästä kuule, syksy jatkuu. Itellä on jonnin verran puuhaa tässä. Alfa TV:llä alkaa vuoden alusta pyöriin taas niin fillaripäiväkirjavideot. Niin alan niitä tässä editoimaan. Ja ajatus olisi vielä ennen vuodenvaihetta, niin ehtii gravel-retkelle. Koska ensi vuonna odottaa aika huikea, ei edes aika huikea, vaan ihan helvatan huikea ja eeppinen seikkailu. Lähden kuukaudeksi sinne Islantiin. Niin vähän jo semmoista ensituntumaa haen siihen, koska sinne piru pitäisi teltankaan lähteä. Niin et saisi nyt muutaman telttayön tällekin vuodelle ja vähän testaamaan, että miten se teltta pystytetään sitten tuolla maastossa. Uuden äärellä. Mutta hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, laususta peukkuu, pitä kommenttia, kysy jotain. Loistavaa syksyä sinne. Turvallisia taipaleita. Palataan taas seuraavalla videolla. Se on moro.